jengi on vähän kysellyt tuolla videoiden kommenteissa, että mitenkä mä teen nämä itsemurha Blackis-vokaalit, nämä tyyliin Natram. Ja nyt tässä videossa mä kerron ja näytän sen teille parhaani mukaan. No elikkä siis mitenkä mä sen teen, niin mä siis vaan kiljun niin kuin suoraa kurkkua. Ja mulla tulee se semmonen Natram soundi siihen, niin ihan vaan hyvin luontaisesti vaan pelkästään kiljumalla. Että niin, se on hyvin paljon sun omasta äänestäkin kiinni, että miltä sä sitten kuulostat. Että vaikka mäkin kuinka paljon haluaisin kuulostaa vaikka Travis Ryanilta, niin siihen en kuitenkaan pysty. Ja noin niin. Mä nyt sitten vielä vähän yksityiskohtaisemmin tässä kerron sen, mitä kaikkea mä teen, miten mä en tee sitä. Se, miten mä en sitä ainakaan tee, niin en tee sitä fraina, eli kaikki tietää frain. Se on vähän niinku falsekordi, mutta ei aivan kuitenkaan, eli no siis, se lähtee samalla tavalla se ääni kuin falsekordi. Eli kiljutaan falsekordilla. Ja sitten tästä yritetään mennä mahdollisimman korkealle. Joten kuten tohon tyyliin. Ja sitten siinä on semmonen jännä kikka, mikä tehdään niin kurkulla. Se ääni, se särö siihen lähtee tuolta kurkusta. Ja se sattuu. Siis näiden vokaalien tekeminen sattuu paljon, mutta kauneiden eteen täytyy välillä kärsiä. Se tuo siihen semmoista autenttisuutta, kun oikeasti sattuu. Se myös kuulostaa sitten enemmän semmoiselta. Elikkä. No, siis. Helvetti. Lähdetään niinku rakentamaan sitä nyt sitä ääntä. Elikkä eka falsekordi, screami. Ja sitten niin siinä käytetään todella paljon voimaa ja kurkkua. Ja se sattuu. Ja vedetään niin korkealla tietysti, kun pystytään. Eikö se lähtee jotenkin muodostumaan niinku ja siis sitä voimaa tarvitaan todella paljon, että se lähtee sieltä. Ja vittu, kun rupes huimaamaan. No joo, tämän pitäisi jotenkin nyt selventää, että mistä se ääni lähtee. Ja se on muuta kuin sitten vaan yrittämistä. En mäkään kuulostanut aluksi hirveen hyvältä. Jos joku on sattunut katsomaan niitä kanavan kanavan aiempia videoita, niin se on aika laiskan kuulosta. Se tulee siellä, se löytyy se semmonen sweet spot, että missä kohtaa se ääni niinku alkaa tulemaan voimalla ja se repii sun kurkun auki oikein ja viiltää korvat ja kaikkea, mutta siis joo. Elikkä paljon voimaa ja todella korkealta ja kurkusta se särö siihen. Sattuu, mutta kuulostaa hyvältä sitten. Niin, ehkä joidenkin mielestä. Mutta joo, toivottavasti auttoi. Pistäkää kommentteihin jotain, jos kysyttävää. Mä yritän niihin vastata, jos osaan. Aika vaikea selittää tää homma. Mutta joo. Moi.